Seuraava heittäjä saattaa kuitenkin muuttaa tilanteen kärkipaikalla. Tšekin Barbora Spotakova, olympiavoittaja huikealla tuloksella 71-42. Todella kovatasoisessa, jännittävässä, vaihtelevassa loppukilpailussa, jossa kaksi naista ylitti 70 metrin rajan, mutta heistä vain Spotakova on paikalla. Ja aivan mielettömän pitkä heitto. Nyt siinä on maailman ennätys vaarassa. Osleidis Menendesin heittämä 71-70 Helsingin MM-kisoista, nimittäin niin paljon yli 65 metrin tässä keihäs lentää, että Spotakova saattaa kuitata tällä heitolla $130,000. Niin pitkä se on vaikea arvioida, koska saattaa olla, että ihan riitä, mutta Seskala alkaa mutta kyllä. Todella pitkä heitto, aivan mahtavan pitkä riuhtaisu. 65, no pian se, kyllä, se. 72, 28, uusi maailman ennätys ja tällä heitolla Spotakova kuittaa ainakin 100 000. Lajivoittohan ei vielä ole varma, mutta tällähän jokaisesta ennätyksestä tulee vuoden varmasti $100,000. Ja kyllä kai se lajivoittokin on melko lähellä, koska tällainen riuhtaisu lähti niin rennosti ja upeasti, että taitaa olla keihäskisan voittaja selvillä tämän heiton jälkeen. Edellinenhän tuli Helsingin Olympiastadionilla niin ikään ensimmäisellä heitolla. Osleidis Menendis paiskasi silloin tuon 71-70. Spotakova jäi siitä 28 senttiä vajaaksi vielä Pekingissä, mutta nyt tärähti sitten kunnon lukemat. Hän viihtyy täällä tänäkin vuonna, voitti viime vuonna tämän vastaavan kilpailun ja nyt täräyttää kyllä Stuttgartin yleisön edessä sellaisen hirmuheiton, että saa nähdä tuleeko toista kertaa enää heittopaikalle tämän päivän kilpailussa, koska kyllä siinä varmasti purkautuu hirvittävän paljon sitä urheilijan iloa ja energiaa, kun heittää maailman pisimmän keihäskaaren koskaan nykykeihäsmallilla, että uudelleen latautuminen saattaa olla aika vaikeata ja se on silloin ymmärrettävä, jos hänen osaltaan kilpailu jää tähän, koska on tämä niin mahtava heitto. 72-28. Loistava asento lähti keihäs, se ei väpättänyt eikä väräjännyt, vaan lähti pisteenä taivaalle. Ja kun sitä ottelutaustasta puhuttiin, myöskin Spotakovalla on ottelutausta takana ja monipuolinen urheilija. Tällä kaudella 13 kilpailu, 11 voittoa, heittänyt 6 pisimmästä heitosta nyt 5 kappaletta ja 70 alkaa olla hänelle arkipäivää. Nyt parantanut viime vuodesta ennätystä jo yli 6 metriä, kehittyy koko ajan edelleen. Loistava urheilijatyyppi. Aivan loistava. Ja yleisö osaa palkita hänet totta kai, miksei osaisi, koska kyllähän Saksassa urheilukulttuuri edelleen yleisurheilussakin on huipussaan, vaikka maan taso on suhteellisen heikko verrattuna aikaisempiin vuosiin, niin kyllä täällä osataan arvostaa silloin, kun urheilija tekee tämän tasoisen suorituksen. Tšekin Barbora Spotakova 72-28.